Hyvää päivää. Eli tämmöiset on kanssa tullut nyt verkkokauppa, niin Spintube vetoketjullinen huppari. Siinä on Spintubeen ympäänlukko, Eomer ja Spintubeen lukko, kun mullakin puolella vielä hihoissa. Tuota käytä itsekin töissä ja tämä on toinen sitten. Tämä on pitkä hihoinen tämä toinen. Tämähän alun perin ollut niinku kauppiaspaitana, eli myyjille vaan tarkoitettu, mutta nyt tämä on tullut kaikille. Tiellä on Helemossa isona Eomerin logo. Sitten on rinnassa Eomer Spintube ja tielläkin on kummallakin puolella hihoissa nuo. Ja siistit paijat. Näitä on tosiaan kyselty aina niin paljon Eomerilta ja joka paikasta, että mistä näitä suopi, niin nyt on. Meillä on nyt ainakin verkkokaupassa Onegerillä sitten myynnissä näitä. Niin on niitä muutama tilattu jo. Tuossa kun minä eilen laitoin Instagramiin ja nuihin, niin mennyt jo muutama. Että lippikset on itse asiassa loppu. Lippiksiäkin on ja pipoja, mutta niitä tullut toukokuussa lisää, että ne on loppuun myyty. Näin pois päin. Mutta ei siinä mitään. Lähti tästä nyt ulospäin. Ulos tästä käppäilemään. Mulla on tuossa kumikengät jalassa. Siinä käveli joku. Joku käveli ohi. Tiellä on Huselius Massa näköjään. Huselius Massa. Ja kukas tiellä on? Kukas tiellä on? Kuka ukkosi tiellä köllöttelee? Niin. Lähettekö me pikku kävelyyn? Lähettääkö? Uhui. Lähettekö pikku kävelyyn? Kävelylle lähettään tuosta. Roikkaa sen ulkoilma. Huomennahan se vasta työpäivä ja työhommi. Näpäs koukkoon tieltä päin tuohon. Käypäpäs tieltä koukattaa. Koukataan! Melko kuralle mennään tuohon. Pihaa aina kevään. Ennenkä ruohonrukkaisten kunnolla kukkimaan ja kasvamaan. Tästä mennään portaita. Alasia. Siellähän se vene jo. Vene tosiaan oottelu, että milloinka se saisi sen laskettua ja täys haluus, kun tuonne pistäisi. Niin tässä vene niin teloille. Nyt on tällä hetkellä niin minä en tiedä näkyykö sinne, mutta kyllä siinä virtaus on nyt vähän kovempi kuin. Onhan siinä aina pitkin kesseen viiri, mutta keväällä se on niinku tietenkin niin kovempi, kun alkaa sulaamaan, niin lumeettelu, niin se on aika kovaa tuo virittas. Keväällä tämä itse asiassa tämä vesi, niin kirkkaampaa tässä, että sehän on aika humus. Sitä tummaa tämä vesi yleensä. Mutta tuota keväällä se on vähän kirkkaampaa. Sitten jo. Jossain kohdassa. Siitä se alkaa. Pikkuhiljaa odotellaan tässä, että sieltä herra kuha nousee tänne apajille. Se on tässä suunnassa. Tässähän se on käteeni osoittamassa suunnassa. Tästä kun heitetään käteeni osoittamaan suuntaan tuota linjaa, niin tuossa on kuha. Siihen se tullut se kuha. Tää on pyörihän se tässä vaikka missä, että niitähän on tullut monesta kohit tästä. Sitten on mulla on tuossa yksi uusi paikka nyt Tiijossa, että yllätys, semmonen sillan alus, että sekin pitää käydä tuossa koettamassa.
minä saan sen tuolta vähän niinku, no saan yhdeltä henkilöltä sen tuota tieto ja rekki on semmonen paikka, että sitä ei tuonne paljastu niinku kaikille, että siellä on muuten kaikki repimässä. Tämähän on vaikka tämän tiettäkin, että tämä on tässä minun esiin, niin ei tähän kehtoo kukka tulla. Kukka ei kehtoo tähän veneen kanssa tulla. Tässähän menee ensinnäkin veneen väälä. Väälä tuossa, eikä kukka nyt tähän kehtoo, kun aina kameran kanssa tässä on. Saapas niin tulla, mutta minä aina kumpalen tässä. Siksi ei varmaan kukka tulekaan. Mutta tosiaan se semmonen paikka, niin se pitää kyllä sitten kahtomassa jo heettelemässä, mutta yleensä varmoja kuhapaikkoja on tuommoiset sillä edustat, ja varsinkin jos siinä on virtausta, niin siellä viihtyy kaikenlainen kala. Niin kuin se on se yksi toinenkin virta silta, missä minä käyn aina, niin sillä edusta, niin siinä on säännettä, siinä on kuhia, siinä on haukkeja, siinä on ahventa. Siellä on kaikki kalat löytyy samasta paikasta. Mutta eikä tässä kun odotellaan ja kukkaillaan. Tänne ei ole vielä sulanut kunnolla. Tuotahan tuo uoma tulloa tänne ja jatkuu sitten tuonne semmoisessa pikku uomas. Mutta ei tässä mielenkiinnolla vaan oottelen. Innolla oottelen tota perjantaa päivää, että piässöä merikarvialle ja perho hommi. Joko se no saatais perhovehkeellä se ensimmäinen kirjolohi sieltä. Ja onhan sillä sitten luono. Mitäs sillä on, taimenta ja ihan luonnonperäisiä kaloja, että tuota mitä ei ole istutettu, niin semmosiakin sieltä löytyy. Nehän oli, että ne piti päästä takaisin. Takaisin ainakin semmoset sitten. Mutta ei siinä mitään. Tämän kummasempia ajatuksia tällä kertaa. Jatketaan harjoituksia. Nyt on perkele, kun odonnut tuo noin koko ajan nokka vähän. Vähän niinku semmonen vuottaa tuo nokka hirveesti, kun alkaa nuo saatanan leppäkö se kukki nyt, vai mikä se. Joku se on nyt ruvennut, sehän alkaa jo aikaisin maaliskuussa, niin mulle ruppaa tulemaan heti noita allergiaoireita. Siitä pölylle on allerginen, niin vaan hakemassa nuo allergialääkkeet, mitä olisi pitänyt jo aloittaa aikoja sitten, mutta en ole muistanut. Se sitten muistuttaa sitten keväällä aina, että tullut allergiaoireet ja vähän niin kuin semmoinen pikku flunssaus koko ajan vielä. Nokka vuotta ja silmät turpoa piässä ja kaikkea muuta pientä kivaa. Ja se viime kesänäkin oli jo, että kalareisviä, niin pujoo taas silloin kukkia ne silmät turpussa niin, että ne ei nähnyt mitään. Melkein murratu umppe. Veellä sitten vähän liottelin niitä, niin näin tuota tulla vennellä kotiin, kun on vittu pieltä. Silmät murratunut vittu melkein niin umppe, että kyllä sitä pikkusen välissä kun raatti, niin siristi, niin näki jotain, niin, mutta niin paha se suottaa heittää, että tuo allergia, se on vittumainen kyllä. Mutta pitää liäkkeitä hakkeen, niin se asettuu. Ei tule ne oireet. Ja ennalta ehkä semmoista, kun söisi sen kuuri aina, niin sitten ei tulisi niitä. Mutta lopetellaan näistä allergiajutuista ja sun muista jauhamista, niin pikkuhiljaa video. Melkeinhän tuota 9,5 minuuttia on tullut turistua tässä tuossa kaikenlaista. Kaikenlaista pillusta ei ole nyt puhuttu, mutta mitäpä me pillusta juttelemme, että sehän on tuttu tuote sinällään, että no semmonen lärpäke, että semmonen lärpäke se pillu, että
normiasiahan se sinällään on, että kyllä että siltä huulten välissä on. Huulten välissä on tullut tähän ikään, niin tattia, vaikka mikä seikkailtua tatin kanssa siellä, mutta tota, sehän siinä varmaan on siinäkin vekoottimessa, että tai siitä juttelussa, kun minä juttelen siitä, niin se, monenhan on helppo samaistua just niihin juttuihin, mutta ainut ero on se, että minä kerron ne ääneen ja julkisesti. Mutta ei mitään. Näihin pillun tuoksuisiin tunnelmiin. Täällä tähän.